vanha mies, sen nimi oli Mauri, ja se monet jutut ties. Mä menin sitä tapaamaan, mä katsoin ovelta. Siellä tää vanha mies makas nurkassa, no oliko se elossa? En tiedä, en ehtinyt sitä todeta, kun lähdin niin äkkiä. Siellä oli vanhus, joka mulle oli vanhus, kuin alkoholi. Vanhus kuollut on. Uskotaan, että potkas se tyhjää. Uskotaan, että potkas se tyhjää. Uskotaan, että potkas se tyhjää. Vanhus kuollut on. Miten vanhus oli kuollut, sitä en tiedäkään. Mä luulisin kuitenkin, että mua siitä syytetään. Mä siksi keräsin kappeet ja lähdin livokkaan. Tällä pakomatkalla mä olen aina vaan. Ja mihin viimein päädyin? En tiedä. Siitä olen varma, ettei takas mua viedä. Kun siellä oli vanhus, joka mulle oli vanhus, ja kirjat saapuu. Ja nussua muunnon. Uskotaan, että potkas se tyhjää. Uskotaan, että potkas se tyhjää. Uskotaan, potkas tyhjää, ja vanhus kuollut on. Jos syö aina epäilen, kun juttua muistelen, että mitäs jos mä kuitenkin olen syyllinen. Ja toinen ajatuskin mua niin ahdistaa, että jollei Mauria oo ollut ollenkaan.